Eksistentialistinen toimitussihteeri. Ei tunnustusta kaipaa, ei tunnustusta saa. Hänhän tulee töihin, kun toimittajat kotiin tai toisiensa luokse tai kuvaajien luokse. Eksistentialistinen toimitussihteeri. Ei tunnustusta kaipaa, ei tunnustusta saa. Toimittajat ovat pikkulapsia, legoihinsa ei saa koskea. Eksistentialistinen toimitussihteeri on portinvartija ovella barbarian. Eksistentialistinen toimitussihteeri. Ei tunnustusta kaipaa, ei tunnustusta saa. Yleisöhän luulee presidenttienkin itse kirjoittavan puheensa. Eksistentialistinen toimitussihteeri. Ei tunnustusta kaipaa, ei tunnustusta saa. Kuvaajia vaivaa se ikuinen haave saada näyttely, päästä kuvat rajaamaan. Eksistentialistinen toimitussihteeri on portinvartija ovella barbarian. Jälleen yksi pirun tylsä pääkirjoitus, etusivulla väärän firman mainos. Eksistentialistisen toimitussihteerin iltavuoro on suuri mahdollisuus. Iltavuoro on suuri mahdollisuus.